Joo. Tässä on menossa lauantain perheen kävelyhetki. Tahvo on siellä. Sitten tuolla tullaan emäntä, vaimo Eemi. Vaimolla on pillusilmä kippenä vielä eilisestä vähän kävely on tuommoista vaikeilloista kuin vaivalloista, kun pillusilmä on niin saatanan kippe, kun eilen juntanut kannikka ja takkoa päin kunnolla. Niin murikka taas hurvonnut, niin saattaa vähän olla pillureikä kippe. No mikä raktori sillä? Tuo on tommonen pakettiauto, niin kylläpä on melkoiset iänet. Oli kuin raktorissa iänet. Takakonttikin on rutuus. Varmaan pakoputki puot kippenä niinku sullakin. Vähän pakoputki kippenä, mutta ei sen nyt revennyt vielä. Ei sen nyt revennyt. Revennyt tuo emänä anusaukko niinku joskus on tehnyt. Sattuhan näitä. Oh. Kyllä se tämä lokaaja elämäkin on semmoista, että kamera joutuu olemaan aina mukana ja sitten kun tavallaan työkin on yhdistynyt tuohon videohommaan, niin töissäkin on kamera mukana aina ja mulla on melkein tämä kamera aina joka paikassa mukana. Ja yhdestä työpaikasta tosiaan on ne potkut tullut saatua viljavarastolta, kun kamera on sielläkin mukana. Eli periaatteessa minä en pystyisi ikinä tekemään semmoista työtä ies, että missä minä en saisi kameralta pitää. Se olisi oikeastaan täysin mahdottomuus. Mahdottomuus, että pakko se on kamera olla. Niin kuin minä sanoinkin siellä silloin, kun siellä viljavarastolta tuli se ukko peläpättämään, niin sanoin, että haasta sinä ukko vittu, saatana. No, potkut tuli, mutta en minä tässä tilanteessa oiskaan, jos ei olisi potkuja tullut. Että sieltä kun sai potkut, niin se johti taas johonkin toiseen aina. Kannattaa aina niin ajatella, että jotta kun tapahtuu, niin se on vaan avain sitten johonkin toiseen juttuun. Ikinä ei saa antaa periksi. Jos minä olisin silloin jäänyt tuleen makaamaan ja sanon, että sain potkut ja vittu ruvennut juomaan viinoa ja surkutellut, niin todennäköisesti olisi haudassa. 2 metriä multaamaan päällä. Ikinä ei saa, aina kannattaa vain jatkaa porskuttamista, kävi mitä kävi. Näin minä olen sen ajatellut ja hyvin pitkälle se on toiminut. Vastoinkäymisiä on välillä tullut, mutta silti vaan porskutettu. Mitä sinä siellä selität? Akaan kotiakin. Akaan kotjake sillä ei ottaa selittää. Jollekin tyttökaverille kertoi tuossa puhelimen välityksellä ääniviestillä, että sain eilen kullia, nyt on pylly ja pimppi kipeä. Tulen huomenna käymään, kun on vähän parantunut. Joo. Matka ei tule jatkuu. Mutta eikä tässä. Lopetellaan näihin kuvia tunnelmiin ja jatketaan seuraavassa videossa turinointia.